Moi moi. Moi moi. Tervetuloa. Kiitos, tänne Topoliinoon. Kiitos. Joo, mä oon kuullutkin tästä paikasta aika paljon hyvää. Mä vähän kyselisin sulta. Juu. Käy. Kuka sä oot? No, Topo. Sä oot Topo. Kylmästi Topo. Grillitopo YouTuben puolella ja kokki. Alkuperäinen ammatti. Ja nyt tällä hetkellä on vähän niinku lihahommistua Tampereella. Viikreenillä. Sitten on, että mikä tekee Topoliinon kebabeista niin erinomaisia? Ehdottomasti salainen resepti. Mm-hmm. Ja se on mun suunnittelema tietysti. Ja liha tulee tuosta ihan lähituottajilta. Pikkasen erilainen liha mitä normaalisti ja siihen ei lisätä niinku mitään ylimääräistä. Mausteet, hyvä liha. Se on jauhelihapohjainen, mutta toimittaa aika pirun hyvin. Joo, olen todennut saman. Sitten, mistä sulle tulee nimi Grillitopo? Tykkään grillailla. Sain semmoisen kamadogrillin ja se lähti sillai käsistä se niinku harrastus. Ja sitten on tää YouTube-maailma ja kaveri sanoi piruttaa silloin Akulle terveisiä. Et miksi et sä tee video nettiin? Et tee jotain grillitopoa. Sitten mä olin sillä että ai vitsi kun kuulostaa hyvältä. Sitten ruvettiin sitä niinku määntää ja grillitopon keittiössä. Pikkuhiljaa sitten se kasvaa tässä ylöspäin ja saadaan semmoista niinku, sanotaan niinku helppoa. Niinku ei mitään kikkailua ja näin poispäin ja siinä vähän mukihin maistuu ja tämmöinen. Sillä ei semmoista helposti lähestyttävää grillailua ja siinä on tullut muuten sitten tämmöistä vähän muutakin videoa, matkailua sun muuta, mitä saadaan kikkailtua. Niin. Sitten sulla on nämä harrastukset on siis grillailu, yes. Mukeilu, taustahommaa. Niin. Mitäs muut siinä vielä? Lenkkeily. Lenkkeily, joo, joo, ja punttisali, juu, hyvä. No jo hyvät. Joo. Mitäs muita? Postimerkkiä keräily. No ei, jos NHL-kortteja mä enää keräilen. No ei. Ei. No siinä se aika lailla menee itse asiassa nyt tän työn puolesta ja sitten tän niin sanotun grillitopo-harrastuksen kanssa. Sitä voisi sanoa melkein niin kuin harrastukseksi. Asia selvä. Uh-huh. Sitten, mikä se on sun oma lempiruoka? Topoliin on ykköskebab. Mun on se kanakebappi. Joo. Entäs suhde ässiin? Täys patasydän. Ehkä näkyy. Olen nähnyt sut Tampereella joskus. Ja tulee maalin päähän! Ja siellä kannatetaan. Punaisissa. Yes. Näin. Ai! Kommee. Lempipelaaja. Raanta. Tämänhetkinen. Tämänhetkinen. No ei, siellä oli jossain kohtaa, mutta toi... En osaa sanoa. Kaikki. Tää on pakko kysyä, koska mehän ollaan taikauskosta väkeä. Lempinumero? 21. Oma pelinumero aikoinaan. Panelia Raikkaas. Kyllä. Joo no. Panelia Raikas rules. Sijoitus kaudella 24-25. Ykkönen. Onks muit vaihtoehtoja? No. Ei taida olla. Ei kai niitä. Mä luulen. Pytty kotiin. Sitä on vähän odoteltu. No tuossa torille kato, se tuodaan sitten. Niin. Sulla täällä. Tiedätkö sä, Topoliino täynnä? Joo, silloin avataan ovet oikeesti, kun tulee pytty kotiin. Kyllä. Sitten juhlinta. Yötä myöt. Kyllä. Tämä oli lupaus. Ja mä oon paikalla. Tuohon käteen. Mä oon paikalla. No niin. Se oli siinä. Kiitos. Kiitos. Kelpaako? Eikö se mikki ei ole päällä? Ota se. Tää vedetään uudestaan, että tuolla on tuo vitu amatööri. Aina saa perseellä loppuun, että mä leikkaan sen. Mä leikkaan sen pois.